Sitten täällä on ranskiksi ja sitten täällä on Big Mac ateria, mutta mulla on raajat loppuu kesken, että mä en voi esitellä sitä. Just, joo. Hyvä. Kiitos, Let's nyt go. syödään. Tää maistuu taivaalliselta. Mulla on purkka. Mullakin on. Ai purkan kanssa. Joo. Mitä sä meinaat? Nää on hyviä. Näistä ei mene vatta sekaisin. Toi jää aina suustansa kiinni. Siis Annihan puhuisi vaikka koko yön, jos sen antaisi. Joo. Meidän pitää mennä nyt katsoa, voisiko olla magneetteja. Moi! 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 Älä meidän häiritä! Tuossa puuttuu yksi magneetti. Annat se lisää, mulla on tuolla vähän vielä. Ei, mä ajattelin vaan... Mikään näistä ei ihan kelvannut. Niin sehän on isoja eroja. On. Ne on niinku yksilöitä. Niin. Vähän niinku ihmiset. Tai Joo, näin. just niin. Tää ei oo... Ei oo. Miten sanoit? Uskon, että eväät on yhteisiä. Niin. Täällä on vähän siipeä. Ja piirrosta. Tää on vähän vaarallista, että on nyt jo sellainen olo, ettei tiedä mitä söis. Niin. Tai ettei haluaisi syödä mitään. Minä ajattelin, älkää hermostuko tähän kuvaamiseen, mutta minä ajattelin, että minä yritän tehdä tästä meidän retkistä YouTube-videon. Mulla on taas semmoinen ajatus, että kenties tuosta lähdöstä sovettaa itse. Meinasitko? Se on sun elämän toinen pyöräilypäivitys. Vai ylipäätään päivitys? Oikein niinku räjältä painista, että se mennään puhumaan. Oho! Joo. Mitä sä sanot siihen? Hei, joo, on täällä Milloin sen nyt avaa siinä? Niin. Siinä voi käydä. Missä mä majoitutaan? Imatralla. Voit siellä kertoa, missä me majoitutaan? Mene muihin! Kylpylä. Sports Club Joo. Center. Yes. En tiedä. Missä? Tuon pyörän kanssa. No. Kaiken joutuu tehdä itse. Noin. Ota. Yes. Tuleeko? Joo, koko päivä tulee. Mites? Pyörä oli nyt sun. Toi mikä oli noin reikä. Ei, kun se oikein puolimmainen on mun. Se karva. Tämä. Ja tuolla oli sun lukko. Ootko varma, että tää on mun? En mä oon varma. Nää on mennyt nyt niin monta kertaa jo sekaisin. Siellä hienosti hoidettu. Siis nää pojat nyt oikein kuppaa. Hyvät. Let's go! Onko hyvää? Tää pirtelyn maku on paras. Just. Oli kyllä vähän, tuli paineet siellä kaupassa, kun piti tehdä aika nopeasti päätöksiä. Mä en tajua, miten se voi tehdä niin nopeita päätöksiä. Se vaan nappasit sen. Ja se et antanut yhtään armoa. Ai niin. Joo. Sä oot matkanjohtaja. Mä oon jäsen. Tästäkin Mallonkka-ryhmän yksi ylläpitäjiä se ryhmä. Niin, mä oon kyllä ihan tyytyväinen siitä. Onko kaikki paitsi Niko Laakkonen? Niin, totta. Et on mulla siis jotain tällaisia. Ja siis musta tää majoitus on kyllä ihan tosi kiva ja viihtyisä. Mitä nyt persehikoo joku on tässä asennossa? Mitäs nimiä noin menee? En tiedä. Tulee. Jaksa vaan tonne keittiöön. Personal pisti. Minä laitan letille varmaan. Miten siellä? Jännittääkö te? Ei yhtään. Mikä jännittää? Kerro vaan, mä voin auttaa. Ei minua jännitä. Sinua jännittää. Eikö jännitäkin?
Kato tänne päin, kato silmiä sanoa, että sua ei jännitä. Turahan ei mennyt tänne sen takia, että se saisi olla Ei minua vielä. Joo, me vaan omassa rauhassa. Siis minua ei oikeesti niinku silleen jännitä. Ainut mikä on, niin on se, että... Tai no kyllähän se vähän jännittää, että käys just silleen, että oikeesti vaikka loppuu jalat kesken, että sä oot ihan vitun niinku... Mulla ei oo mitään muuta kuin... No sanotaanko, että mä tiedän sen, että se rupeaa jossain vaiheessa tuntuu pahalta, minua ehkä vähän jännittää, että missä vaiheessa. Niin. Että ei ois ihan perseestä. Ai, mulla on taas enemmän. Mä kyllä tiedän, että loppuun perseestä, mutta se, että kroppa vaan kyykkää. Mulla on se, että yksinkertaisesti vaan tulee Niin, koska vaikka on kuntoon, niin onhan toi totta, että koska nämä on tavallaan sellaisia ultramatkoja, niin sehän et voi ikinä tietää, että sehän on ihan realistinen, että sullehan voi käydä niin, että jos sun kroppa ei vaan yksinkertaisesti vastaan tai enää energiaa, niin sittenhän se on siinä. Niin se ei oo, se on ihan sama miten paljon päätä. Niin, tai Mulla on sitten, että ainoastaan jos se... on niinku totaalisen kramppaa, Niin. niin se on toinen. Niinku, että Ei, mutta siinä on kans, että kroppa pettää. Se on sama asia. Niin, Että tavallaan joo, aivan. se on ihan sama, miten sä psyykkaat itseäsi. Ja sitten kans, että urheilus aina on se joku nopea rykkäisy, se tuntuu pahalta. Tai sitten se on tällainen pidempi jyystö, se tuntuu pahalta. Niin. Ootko valmis? On. Oot sä? Kohta. Laitoit siellä ponnarin tuolta välistä. Minäkin. Missä mun välittö? No ei se ehkä menekään. Meneekö? Onko se niin alhaalla? Ei, joo. Näyttääkö se paremmalta, kun se menee välistä? Se on parempi noin. Ai, kun se menee alhaalta eikä välistä. Häh? Just noin. Mikä sun vastaus oli? Voi olla. Nonni. Me ollaan valmiita. Niin ollaan. Fitti. Mikä meininki? Hyvä. Onks tööt? Let's go! Let's go. Mikäs suunta? Ei tarvitse hikoa. Se on 28 nyt, niin taas vähän eri juttu. Onks nyt 28? Ei, jos oli. Niin joo. Niin. Nyt saadaan kiva, kun se Tää on ensimmäinen kerta. Joo, ei tää ole. Partuvekkari. Sulla mitään kommentteja? Ei oo yhtään mitään. Ei. Nyt me jaetaan näitä meidän paitoja. Joo. No, tää on pyöräilyseura. Ei se ole. Vaan höpötän. Perustama ja nyt ollaan kastettu. Jäädään. Meitä on 15 suunnilleen lähdössä. Nähdään kohta. Huomenna lähtee sitten toinen porukka. Ja teidän porukassa pyöräilyn kokemus, niin vaihteleeko se paljon? Onko se Viime on nukuin hyvin, mutta sitten 7 mä heräsin, vaikka olisi pitänyt nukkua niin pidempään, mutta emme pysty. Niin, se jää päälle. Hui! Mikä sulla oli? Joku Ötökkä. meni täältä. Tykkäsi. Siinä muuta Growinin porukkaa mukana jo 5. kertaa tässä tapahtumassa. Eli toimis meille kun nenäpäässä. Tuppuu vaan sopiva paine. Sitten tonne kiinni. Ui. Nyt se näyttää paljon sen on tällä hetkellä painetta. Miten siellä on noin vähän? Sitten No just. palataan pleitä, niin se rupeaa torjumaan. Monta minuuttia lähtee? Yli 10. Mikä on sun tunnelmat? En mä tiedä. Mitkä sun? Entistä pois. Sulla on kivat tunnelmat. On aivan sama. Ei oo jäljellä enää kuin 295 kilometriä. Aika hienon näköinen. Aloittelijoiden tai tämmöinen alussa kun vielä jaksaa, niin Joo. no, niin tuntuu, että se vauhti tappaa jos tällainen. Se oli kyllä jyrkkä. Siinä on jo vähän ollut.
Vestyksen tunnelmat. Hyvät on. Maistetaan näitä savitaatojen erikoisuuksia. Leipää suolakurkulla. Ja hillolla. On hyvä. Onko hyvä? On. Nyt on hyvä. Yes. Ja oli hyvät kannustusjoukot. Mun iskä ja hänen koira oli tässä vielä. Niin mä sain raksut antaa vielä. Vodka on vasta loppupyörä. Jos tästä selvitään hengissä, niin selvitään mistä vaan. Onpas kirkas valo enää niin mukava. Seuraavaksi mennään etsiä ruokaa, lämmintä ruokaa. Hei, onko täällä jotkut jonot vai? Okei. Puurojono. Oho. Täällä on jono. Mitäs meillä on? Maistuu. Ihan sikamakeet näissä. Nyt ollaan tultu 192 kilsaa. Aika paljon väsyttä. Mitkä on Lehtorannan tunnelma? Siinä oli kiva nousu, joo. Niin oli. Mien tunne mun aina varpa. Etkö? Ne puutuu jotenkin tänne kilpassa. Pyytikö jalat? Joo, pyyti kyllä. Tässä oli pölli. Mä sain kyllä ihan vähän vaan. Älä huoli. Täällä on niin väsynyttä jengiä, ettei jaksa laittaa enää edes pyörää telineeseen. Tosi ikävää, jos vietäis tässä. Joutuis soittaa kyydin kotiin. Ei kyllä jaksa. Joo, jaksa. Oisko? 150. 150. Joo. Tänään varmaan se saatte. Se lyhyt matka. Niin. Joo. Joku tietää, missä päivässä me eletään. 10 tuntia. Meillä tulee varmaan joku 11,5 tuntia. Niin. Suoraan päälle. 10.48 näytti äsken. Hyvä, hyvä. Noin! Onneksi olkoon! Ihan loistavaa! Moi! Lähtä nyt väärinpäin. Pyörittele sitä vähän. Kyllä nyt kielet vaan. Tää tekee hyvää. Moi tästä vaan. Oh, kiitos. Aika
paljon kiinnostaa lähteä tonne kämpille polkeen. Mennään, se olisi ihanaa mennä ulos. Ja Sivilkku otat. Mitä tekis mieli? Se voi olla, että maistuukin. Miksi se on tuon värinen solero? Tää on sellainen Maria. Annilla on eväskassi. Se on hyvä juttu, että ruoka alkaa maittaa. Mitä siellä löysit kaupasta? Tää on kokonaan kiinni. Tää on 3 ruuvia kiinni. Lähtee johonkin ei-urheilutapahtumaan. Pitikö meidän viiänä? Tavarat, nyt heti viestavarat alkaisi tulla jo. Niin mitä? Niin aina kun lähtee johonkin, mikä on ei-urheilutapahtuma, Niin. niin sit se tuntuu jotenkin ihan sikanololta, että sit siellä lähdet sen vitun hikisen ja maksen urheilukassin tai johonkin. Niin. Niin lähetti hikisten Adidaksin urheilukassin Niin, mutta kanssa. ymmärsit siellä sen pointin? Ymmärsin, niin siellä haluat olla nättinä lähdössä. Ei vaan siis joskus. Niin, sitä just joskus. Niin. Joo. Tai ei nättinen, vaan silleen, että mie näytän Siistinä. aina siltä, että mie sun crossfit-salilta. Just näin. Joo. Et mie laittan ne mun keikkahepeneet sinne mankuiseen sekaan. Joo. Niin.